Kyllähän se oli esihenkilölle aluksi pieni järkytys, kun kysyi, että voinko lähteä vajaksi vuodeksi Irakiin, mutta kyllä ne asiat siitä sitten järjestyi ja pääsin reissuun lähtemään. Olen aina ollut kiinnostunut näkemään uusia paikkoja ja erilaisia ihmisiä ja ympäristöjä, ja sen takia ehkä hakeuduin jo nuorempana 2000-luvun alussa rauhanturvaajaksi perinteisiin rauhanturvaamistehtäviin pari kertaa. Olen toiminut aikaisemmin 2 kertaa rauhanturvaajana Balkanilla, ja siitä kiinnostusaiheeseen on jäänyt elämään, ja nyt sitten sain sovittua työnantajan kanssa pidemmästä palkattomasta vapaasta, että pystyin lähtemään EU:n siviilikriisinhallintaoperaation Irakiin, jossa toimin cyber security officerina. Viimeisimmältä reissulta kotiuduin 4 kuukautta sitten. Perinteiset rauhanturvaamistehtävät on siitä erilaisia, että ainakin siihen aikaan, kun itse lähdin, niin laki takasi työsuhdeturvan silloin, mutta tähän siviilikriisinhallintatehtävään ei vastaavaa työsuhdeturvaa ole tarjolla, mutta työnantaja suhtautui alkujärkytyksen jälkeen kuitenkin ihan myönteisesti ja jopa kannustavasti. Tämmöisen mahdollistaminen ei ole tämän päivän työelämässä minun mielestä mikään itsestäänselvyys, että siihen ei kuitenkaan tämmöistä lakisääteistä pakkoa ole, ja minun mielestä se osoitti työnantajalta rohkeutta ja inhimillisyyttä, että uskalsi kuitenkin päästää, ja myös luottamusta. No kyllä, reissut on opettanut arvostaan tietenkin tätä meidän omaa maata ja ympäristöä, vaikka en minäkään mitään äärimmäistä kurjuutta ole onneksi joutunut näkemään, mutta kuitenkin vähän huonommin ehkä ne asiat on monessa paikassa. Ehkä se semmoista inhimillisyyttä on sitten kuitenkin lisännyt ja kasvattanut. No kyllä suurimman kiitoksen varmasti ansaitsee vaimo ja lapset kotona, että ne sen suurimman työ on tehnyt, mutta totta kai myös työyhteisö ja esihenkilö ja muukin organisaatio töissä ansaitsee ison kiitoksen, että tämä oli mahdollista tehdä. Kyllä työelämässä tarvitaan joustavuutta, ja ilman sitä nämä minunkin reissut olisi jäänyt tekemättä.